Huomenta kaikille. Nyt on 2.3. torstai. Mulla lähtee onnibussi 9:00 ja mä lähden kohta verenkyyvillä linja-autoasemalle. Siis mua jännittää niin paljon. Tää on samalla niin siistiä. Hyvin se menee, mutta vähän tärisyttää, kun näkee uusia ihmisiä. Tervetuloa seuraamaan Landtrek-tapahtumaa mun silmistä. Ihana ilma. Tippa. Missä me ollaan? Me ollaan Landtrekeillä. Mä oon ekaa kertaa nähnyt Sirin ikinä. Sun on niin mahtava tyyppi. Muistakaa pistää yläpeukkua kaverille. Laitetaan Timpan kunniaksi vielä peukkuja niin paljon kuin lähtee. Kaikki mitä nainen tarvitsee. Mitäs tää on? No on karkea kans. Virosta. Mitäs tää makuutestaus? Voi vittu, lisää korsuja. Mikäs tää on? Ui ui, ihana. Mitä ääni on? No noit bodybuttereit. Mitä tää sammutetaan? Tää lähti toinen näkö. Kuka vaan se kaveri onkaan sitten, joka pääsee niitä käyttää. Ei jälleen, ettei kuin niistä. Ui söpö. Näkyykö siitä edes mitä? Nyt sit näkyy joo. Ihan. Mä voin pitää sitä kameraa mulle. Joo. Ilon tarvitaan rippausleikkimieltä ja hyppimisen. Oho, ihana. Oi suklaata. No niin. Ah, ihana. Mitä täällä? Eikä taas särtytä. Oh my god. Ei kestä. Termosta pöyttää. Moi moi. Timpa on mun uusi paras kaveri. No niin, me ollaan. Se on ihana lyhyt, ei tuu semmonen lyhyt olla. Me mennään ihan väärään suuntaan nyt. Monta kilsaa ollaan täällä kävelty. Koska nää meidän oppaat, ne on ihan niinku... Ei ne tiedä minne me ollaan menossa. Ei tiedä mihin ollaan menossa. Niin, ja täällä ollaan siis niinku joku 5 tuntia kohta kävelty. Ei, ei oo vieläkään peli. Ei ois 5 minuuttia kävelty vielä. Kyllähän nyt, edään vähättele. Niin kauppa ollaan siis menossa, jos ei sitä aiemmin mainittu, mutta nyt ainakin mainittiin. Vaikka verkkokauppaa olta voitu mennä, mutta ei kun ynnäkin ruokakauppa. Mäkin haluun videoon! Jei, Lilikin on täällä! Tässä on ollut tyttöystävä. Joo. Me ollaan ollut tässä 5 kuukautta. No niin. Ihanaa. Täällä on tämmösiä rakastavaisia niin paljon, että... Joo. Kipeillään tosta läpi. Kyllä. Ei kiipeily jäpä! Ei oo vaan pitää löytää. Onko se nyt pelaa? Onko tää? Laita vielä video. No niin.
ellei vielä maanantaina puhua. Toi olisi jäänyt silleen tosi tyhmän kohtaan, niin haluan tehdä tähän tämmösen niin kuin lopetuksen NS. Mä en enää muista sanoks mä, että nyt on maanantai, mutta nyt siis on maanantai. Mä oon siis erittäin väsynyt, huomaatte varmaan. Mä haluan myös näyttää nää niin kuin nää, mitkä mä sain niin kuin synttärilahjaksi, niin vähän lähempää. Mä en todellakaan oottanut, että mä saisin näin paljon tätä tavaraa, siis mitä tapahtuu. Mutta niin kuin mä haluan sanoa kaikille, jotka oli lantrekeillä, niin ihan hemmetin suuri kiitos kaikille. Siis mä en vaan tiedä. Se oli vaan niin mahtavaa. Oli kyllä valvomisen arvosta, vaikka tänä aamuna oli vähän vaikeuksia nousta ylös aamuvuoroon, mutta hengissä kuitenkin. Käydään nyt tässä välissä vaikka nää, mitä mä nyt sain. Vietin synttärit Tampereella, just siellä lantrekeina oli niin, kuin niin parasta ja niin kuin, kun piti lähteä, niin oikeesti niin kyyneleet vaan alkoi vuotaa silmistä, koska niin kuin ne ihmiset siellä, ne oli jotain niin parasta. Me tultiin niin kuin heti juttuun, kun me oltiin niin kuin justiin kaikki nettikavereita ja tälleen. Ja nyt sit mä näin ne ensimmäistä kertaa ikinä. Ja me tultiin kaikki heti juttuun. Mä olin ihan silleen, että tää on yhtä suurta perhettä. Siis vau, wow, niin mahtavaa. Mutta nyt mä lähden editoimaan tätä. Enpäs välttämättä editoikaan. Koska mulla on vielä iltavuoro, niin mun pitää niin kun syödä. Pääsen vasta niin kun 10:00 yöllä pois. Tai kiitos kun katsoit tän videon ja nähdään ensi videossa. Moi moi!